En ole julkaissut internetpila-videota vähään aikaan, niin tehdään välillä sellainen. Aikaisemmat osat löytyy varatililtä Jonnetesla 2.0. Kaveri hei. Onks sulla vittu ongelmia alieneitten kahä? Okei, mulla on tässä parannuskeino täällä. Ottakaa Symbolipodcast Ukkeli Larsson uusi tili haltuun, löydätte sen nimellä Jumalarso. Lokakuussa 2012 4chan kuvalaudan käyttäjät laittoivat liikkeelle huhun, jonka mukaan pop-tähti Justin Bieber olisi sairastunut syöpään. Kaikki alkoi siitä, kun internettiin jaettiin photoshopattu Twitter-postaus, jossa luki: Pop-tähti Justin Bieberillä diagnosoitiin syöpä aiemmin tänä aamuna, Bieber-fanit ajelevat päätään osoittaakseen tukensa. Väärennetyn twiitin yläpuolella oli muokattuja kuvia kaljupäisistä tytöistä, joista yhdellä kädessään paperi, jossa on Twitter #BaldForBieber. Kuvan alla oli toinen väärennetty twiitti, tämä artistilta itseltään, Justin Bieberiltä. Useat mahtavat kannattajani ajelevat päätään auttaakseen minua selviytymään tästä. Rakastan fanejani, #BaldForBieber. Internettiin julkaistiin jopa kuvia väärennetyistä sairaskertomuksista, jotta pilasta saatiin vakuuttavampi. Myös artistin Wikipedia-artikkelia muokattiin. Väärennetyt somepostaukset, jotka näyttivät eri julkisuuden henkilöiden tileistä lähetetyiltä, levisivät kulovalkean tavoin ympäri internettiä. Eikä mennyt aikaakaan, kun saalista alkoi jo tarttumaan syöttiin. Sillä jo samana päivänä YouTube-käyttäjä Advanced Hacks latasi palveluun videon, jossa kertoi laulajan syövästä. Sekä seuraavana päivänä YouTube-käyttäjä Lexi Töönä latasi videon, jossa hän kehoitti katsojia ajelemaan hiuksensa pois osoittaakseen tukensa Justin Bieberille. Lukuisat fanit oikeasti ajelivat päänsä kaljuiksi solidaarisuudesta artistia kohtaan. Tapauksen johdosta järjestettiin jopa tempaus radio-ohjelmaan, jossa Bieberia fanittavien äitien hiukset leikattiin pois suorassa lähetyksessä. Vähitellen artistin sairastumista alettiin kuitenkin pitää huijauksena, ja lopulta pila paljastui 3 päivän jälkeen, kun siitä kirjoitettiin TechCrunch-uutisblogin valeuutisia koskevaan postaukseen.